Pikku possu. Valmistaudu vessakasteeseen. Syö! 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 Apua! Apua! Sen kun huuat, kukaan ei kuule sua. Isi, mä haluaisin ehkä asua täällä. Ei se nyt oikein käy. Mä synnytin tollasen. Haluatko kuolla, idiootti? Haluatko? Missä sä asut? Me just muutettiin. Sun naapuriin. Eikö sua palella? Ei. Miksei? Mä oon tainnut unohtaa, miten palellaan. Mä en voi syödä karkkia. Mä en edes tiedä, miltä ne maistuu. Kutsuisit sä mut sisään? Mitä tapahtuu, jos en kutsu? Päästään minut sisään. Sä oot tappanut taas! Mä en pidä siitä, että sä huudat mulle. Mulla on arvoa! Tekiskö se poika kaiken tän sun vuoksi? Mä en oo varma, onko mä ihan hyväks sulle.